jotain nousee pintaan tai tulee joku konkreettinen. Kaikki teot, kaikki konkreettinen. Etenkin niinku isoja niinku konkreettisia kun tapahtuu, niin miettii sitä, että kuinka kauan se on oikeasti jo ollut sun siinä niinku kentässä, että sä oot niinku tietämättä sitä niinku linjautunut siihen ja vetänyt puoleesi, että se niinku ne siemenet on jo ollut siellä. Sit vaan kun tulee jostain tulee joku, niin sit se tarttuu siihen, sit se vaan niinku haluaa ottaa sen ja se tekee sen. Se, että niinku kuinka tietoisesti tai kuinka tiedostamatta oikeasti luodaan sitä todellisuutta ja kaikki ne asiat tai ne, jotka tulee, tuntuu tulevan tielle, jotka ei edes oo meidän omia, vaan niitä niinku jostain kauempaa kertynyt. Ja se kaunis luomisvoima, se minkä takia tänne on tultu, niin se on jotain ihan muuta kuin sitä autopilottia. Koska se todellinen voima, niin se on niinku, se on voimaa ja se on virtaa. Silloin se ei oo sitä täysin ehdollistettua pilottia, vaan se on niinku, se on inspiroitunutta, koska se muuttuu ja se liikkuu ja se ihmettelee. Ja se ei ole niinku sulkenut itseltään kaikkia niitä mahdollisuuksia ja sulkenut sitä kenttää, jolla se toimii. Vaan se on auki. Se kenttä on auki. Koska se on auki.